Tosi moni kärsii alaselkävaivoista. Ja mä tuun antamaan sulle kaksi aivan superhyvää harjoitetta, mitä et varmastikaan ole ennen tehnyt, jotka auttaa tosi paljon sua näiden ongelmien kanssa. Aloittaa treeni lempeillä kierroilla, jotta saataisiin sitä lonkakokista ja aluetta lämpenemään. Eli seisotaan yhdellä jalalla, voit ottaa kaverista tukea tai jostain pöydän tasosta ja mietit, että saisi reisiluuhun tällaista hyvää ulko- ja sisäkiertoa. Se on tosi hyvä tapa lämmittää nimenomaan sitä lonkakokista ja aluetta. Ja sitä me aloitetaan tässä treenissä aukasta. Hyvä, voit vaihtaa toisen jalan. Kato, mä otan koko ajan tukea susta. Se hyvä, saatat musta. Kyllä. Hyvää kiertoa sieltä. Mietitään, että se reisi kiertyy ulos ja sieltä sisälle, ulos ja sieltä sisälle. Niin se pystyy sitten avaamaan hyvin sitä aluetta. Muutama kerta vielä. Just näin. Hyvä. Sitten taas pikkasen lantiota leveämmän asenton. Ja lähdetään siitä vähän laskeutumaan kyykkyyn. Keinutellaan itsemme puolelta toiselle. Kyynärvarret voi tukea vähän sitä polven päältä ja sen omaan sopivaan syvyyteen. Ja sieltä noustaan ylös. Ja nyt sulla on vaihtoehto. Ottaa jostain vaikka ovenkahvosta tukea tai vaikka kaverin käsistä vähän tukea ja sieltä lähtee keinottelemaan alas. Ja silloin kun me pidetään sitä tukea, niin me itse asiassa saadaan selkää pysymään vähän suoremmassa ja päästään sinne vähän syvemmälle. Ja välissä voi nousta sieltä. Ja vielä kerran vähän voit ravistella jalat välissä ja sieltä keinottelet. Se on ihan fine, jos se lantio jää tänne ylemmäs. Ja tavoitteena tietenkin, kun treeniä tehdään, niin saataisiin sitä auki ja pystyttäisiin laskeutumaan vähän alemmas. Hyvä. Nyt, miltä se tuntuu? Helpolta. Helpolta vielä. Kaikilla ei välttämättä tunnu niin helpolta. Hyvä. Sitten taas voit ottaa tukea jostain tai kaverista tukea ja lähteä avaamaan kiertämään sieltä lantiota. Eli lempeästi kiertoliikettä. Samalla vähän tasapainoharjoite, jos sen tekee ilman tukea, mutta suosittelen, että käytätte tukea, niin saadaan oikeanlainen liike sinne tehtyä. Tehdään 8 kappaletta per jalka tätä liikettä. Oikein hyvä. Ja sitten vaihdetaan toinen puoli. Ja tää saa olla semmonen lempeä. Ei tarvitse jäkittää. Ei tarvitse miettiä vielä liian laajaa, vaan sellaista kevyesti öljyävää, avaavaa liikettä. Nimittäin sen rutistuksen aika tulee pikkasen myöhemmin, että tehdään vähän tehokkaammin. Hyvä. Sitten ravistellaan. Toinen kierros kyykkyjä, eli laskeudutaan sinne samalla tavalla keinottelemalla alas. Ja sit voi napata toisen käden kiinni vastakkaisesta nilkasta. Ja tällä kädellä vähän lähtee puskemaan polvea sieltä sivulla. Eli alempi käsi vähän vetää täältä näin ja sitten pusketaan, painetaan polvea sieltä sivulla. Ja sit voidaan nousta ylös, välissä vähän rentoutetaan ja sit laskeudutaan toiselle puolelle. Eli nappaa vastakkaisella kädellä nilkasta kiinni ja lähdet puskemaan maltillisesti. Ja tässäkin on ihan ok pitää sitä lantiota selkeästi ylempänä, mikä on oma hyvä syvyys sulle. Sieltä painaa. Sieltä saa hyvin perintöä. Hyvä. Siinä on muutamia hyviä lämmittäviä valmistavia liikkeitä ja sitten siirrytään eteenpäin. Nyt sit siirrytään ensimmäiseen liikkeeseen, mitä et varmastikaan ole tehnyt ja joka on tosi tosi tehokas. Otat vähän tukea. Nosta toisen polven korkealle ylös. Siirrät sen sivulle niin pitkälle kuin se menee. Sen jälkeen koetat kiertää kantapäätä korkealle. Sieltä jatkat matkaa taaksepäin. Ja maltillisesti lasket alas. Ja tässä on koko ajan sellainen jännite päällä. Se tekee tästä liikkeestä aika jännittävän tuntuisen. Kun teet nyt mukana, nostat polven ylös, avaat sivulle rotaatiota vahvasti ja sieltä liikkeelle. Me halutaan hallittu rauhallinen liike ylös, sivulle, reisiluusta tulee tuommoinen rotaatioliike ja pyrit pitämään polvea mahdollisesti korkealla koko liikkeen ajan. 2 kierrosta vielä, rotaatio sieltä
takaan, että tää tuntuu tosi napakalta, kun pidät jännitettä. Takana pusket kantapäätä lähelle pakaraa ja sit saat vähän sen rentoutta. Hyvä. Ja sit mennään toiseen jalkaan. Polvi ylös. Sivulle kierto, rotaatio ja sieltä hallitus alas. Jos pystyt, niin ihan koetat vaan hakea pikkasen korkeammalle polvea koko ajan. Polvi ylös, sivulle, rotaatio, sieltä lopuksi kantapäätä kohden pakaraa ja että takareisi syttyy hyvin. Hyvä. Viimeinen vielä hyvin hallitusti. Ja rentoutat ja ravistelet. Aika tehokasta. Näyttää helpolta, mutta kun teet mukana, niin tunnet sen. Sitten me availlaan vähän sieltä leveästä kyykystä kanssa lantiota. Taas voit tukea vähän polvien yläpuolelta. Ja aloitat omalla sopivalla syvyydellä. Ja sitä mukaan, jos tuntuu hyvältä, lasketat vähän alemmas. Välillä voit nostaa lantiota pikkasen ylemmäs sieltä. Ja sitten taas hallitusti keinottelet. Pusket samalla täältä käsillä vähän polvia ulospäin, niin silloin me päästään hyvin avaamaan sieltä lantion rakenteita. Ja kerran vielä sieltä. Ja mietit sellaista fiilistä, että he vähän nautiskelet tässä liikkeessä. Vaikka mä tiedän, että monelle se on aikanaan pakka ja tuskainen, niin pystytte vähän nautiskelemaan siellä. Ai ai, kyllä tekee hyvää. Sitten lähdetään venyttää lonkan koukista ja siinä on tosi tärkeää, että me tehdään teknisesti se oikein. Eli astu toinen jalka pikkasen taakse. Se voi olla päkiällä. Ja käännetään lantiokoria niin sanotusti häntä alle. Tästä tämän jälkeen voit nojata vähän taakse. Ja nyt pitäisi tuntua jo venytys. Tuntuuko siellä? Täällä. Yes. Ja sitten sieltä takaisin. Elikkä lantiokori kääntyy niin sanotusti häntä alle. Voit kädet vähän laskettaa sinne, avata, venyttää ja rentouttaa. Tuntuma pitäisi saada tähän. Jos on etureisi tosi tukossa, voi tuntua vähän ylemmälle, ylempääkin, mutta täällä näin olisi tarkoitus. Tämä on ensimmäinen taso. Tasoja on tulossa useita. Joten totutellaan täällä näin, lämmitellään sitä. Kaksi kertaa vielä häntä alle niin sanotusti. Ja sieltä. Tosi tarkkana tämän kanssa, että osaat sen lantiokorin kääntää. Näin me päästään sieltä oikeaan kohtaan venyttämään. Sitten laitetaan toinen puoli. Takajalka päkiällä, lantiokorin kääntö. Avaat vähän rintarangasta ja nojaat taakse. Ai että tuntuu hyvältä. Tai saattaa se jollain tuntua vähemmän hyvältä, jos se alue on tosi tosi tukkonen. Lantiokori. Niin aina kun venytät lonkakoukista, niin sun pitäisi päästä siihen asentoon, että se lantiokori on täällä näin, niin sä saat oikein hyvän sen tuntumaan. Hyvä, ravistellaan vähän sen ja availlaan toinen kierros sitä leveitä kyykkyä. Niin pusket käsillä sieltä sivulle. Keinottelet vähän puolelta toiselle. Jos pystyt, lantio laskeutuu vähän alemmas. Ja sieltä rentoutat ja ravistelet vähän. Muistakaa aina oma syvyys, rauhallinen, hyvä tekeminen. Keskustelet sen kehon kanssa. Älä pakota, puske liian voimakkaasti, vaan keskustelet vähän sen. Hei, voitaisko yhdessä laskettaa lantiota vähän alemmas? Ja sieltä nautiskella siitä liikkeestä. Hyvä. Ja sit rentoutat. Nyt me lähdetään toiseen tasoon siinä lonkankoukista ja venytyksessä. Eli sama liike, voidaan ottaa pikkasen pidempi askel taakse. Eli jos lähdetään astumaan oikea jalka taakse, taas se lantiokori kääntyy sieltä. Ja nyt me otetaan kädet mukaan venytykseen. Kädet lähtee ikään kuin puskemaan taivasta ja kattoa taaksepäin ja avaamaan, laskeutumaan vähän venytykseen. Pidetään hetken aikaa. Ja rentoutetaan ja vapautetaan se lantio.
sieltä, lantiokori kääntyy alle, kädet puskee, ikään kuin sulla olisi joku vastus siellä, mitä vasten ne puskee, ja avataan sieltä rintarangan alueelta. Eli vältät painetta alaselälle, sen takia me pusketaan niillä käsillä. Häntä alle, kädet tänne, pusku, ja sieltä lentää siis. Lantiokori, kädet, pidennät itses. Ja sieltä vapaana. Vielä yksi. Ja sinne nyt voidaan jättää 10 sekuntia. Pidetään täällä. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, kuule. Se on aika tehokasta. Hyvä. Toinen puoli. Eli vähän pidempi askel taakse. Siellä jalkapäkiällä käännetään sitä lantiokoria, pidennetään rankaa, silloin se myös suojaa sitä alaselän aluetta ja pusku kämmeniä vasten ja sieltä rentaus. Lantiokori, pusku ja rentaus. Ja mä jankkaan sitä lantiokorin kääntöä, mutta se on se avain kaikkeen. Käännät, silloin sä työstät oikeesti niitä lonkankoukistajia. Moni aina ajattelee, että hei mä venyttelen lonkankoukistajia, mutta ei löydä sitä tuntumaa ja se meneekin etureisille. Näin te löydätte hyvin tuntumaan. Kääntö, pusku ja vapautus. Kaksi kertaa vielä jäljellä. Viimeinen oli se nautinnollinen, eli 10 sekunnin pito. Käännä, pidennä ja venytykseen ja pito. Kyllä, kyllä tuntuu. Sitä lähdetään avaamaan vielä sivukyykyllä sitä lantioaluetta. Tosi hyvä monipuolinen harjoite. Noin kuplasti lantiota leveämmälle jalat. Noin 40-45 asteen kulmaa. Eli kun lähdet laskeutumaan alas, voit ottaa tukea vähän kädeltä. Kantapäät pysyisi maassa molemmilla puolilla. Jaloissa. Ja alkuun pidät liikkeen miellyttävänä. Ei tarvitse puskea liian syvälle. Toinen kierros. Tärkeää koko ajan, aina kun kyykätään, niin tarkastetaan, että tämä polvi menee oikeaan linjaan. Eli sen menee aina polven keskeltä ne kakkosvarpaan päälle. Eli varotaan, vältetään sitä kiertymästä sisälle, vaan kun se menee oikeassa linjassa, niin silloin me saadaan kivuton harjoite ja oikeita paikkoja avattua. Ja nyt on se toinen superharjoite, minkä mä lupasin, mitä et ole varmasti tehnyt. Ja tällä me saadaan lonkankoukista tosi hyvin sieltä syvältä kunnolla auki. Mut hei, tää on aika vaikeeta, joten käydään tekniikka tosi huolella läpi. Aloittaa samalla tavalla kuin siinä ensimmäisessä venytyksessä. Astutaan toinen jalka taakse päkiälle. Jonka jälkeen sä avaat lantiota sinne takajalan suuntaan noin 45 asteen kulmaan. Laskeet pikkasen lantiosta alas. Käännät sen taas lantiokorin alle. Tämän jälkeen me lähdetään nojaamankin suoraan tänne suuntaan. Käytetään tuolta takajalan puolesta kättä. Se lähtee puskemaan ja venytys suoraan tänne sivuun. Jonka jälkeen me vapautetaan koko asento ja otetaan uudestaan. Eli kun astut jalan taakse, takajalan puolelle vähän lantiota auki, pikkasen lantiota alemmas. Ja nyt lantio korjaa. Ja nyt me lähdetään puskemaankin tänne kääntymään tänne etujalan puolelle. Ja sieltä hyvä venytys. Pitäisi tuntua tosi tosi syvällä täällä. Eli askel taakse. Avaa vähän lantiota 45 astetta kulma häntä alle. Ja sit lähdet nojaamaan suoraan sinne sivulle etujalan puolelle. Pusket kämmenellä pituutta.
ja rentaa. Ipaata lantiota, avaa, häntä on. Ja nojaat suoraan niin kuin sivutaivutusta sinne. Loistava tasapainoharjoite, ei samalla. Vielä viimeinen, mutta siinä me pidetään vähän pidemmälle. Elikkä vähän tiputat, avaat, häntä alle, pusket ja pidetään 10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1. Laitetaan ihana. Mitäs tuntuu tosissaan siellä syvemmällä? Tämä on super salainen venytys. Tämä ei moni tiedä, mutta ottakaa käyttöön, niin hei, päästään vähän eteenpäin. Tällaisia salaisuuksia härkän aina välillä jakelee. Hyvä, toinen puoli. Eli astu jalka taakse. Lasketa pikkasen painopistettä alemmas ja avaat sinne takajalan suuntaisesti. Sitten me käännetään se häntä alle. Ja nyt me lähdetään puskea täältä ja venyttää suoraan sinne sivuun. Pieni pito. Ja sieltä vapautus. Eli tipautat painoa vähän alaspäin. Avaat lantiota sinne takaelän suuntaan. Häntä alle. Ja nytten tämä käsi pitenee ja venyttää suoraan sinne sivulle. Pieni pito. Ja sieltä vapautus. Hyvä. Jatketaan. Eli vähän painopistettä alle. Lantiota auki. Häntä alle. Pidennät käden. Suoraan sivulle. Ja rentoutus. Muutama tehdään vielä sieltä. Painopiste vähän alas. Avaat vähän lantiota. Käännät hännän alle. On vaikeeta, on monta vaihetta. Mut kun sä löydät tämän venytyksen, niin mä takaan, että tää tekee todella hyvää. Kaksi kertaa vielä. Kipautus. Avaus. Lantioko. Pusket, pidennät sen kyljen ja venytät sivulle. Ja vapaudet. Ja sit vielä viimeinen kerta. Kipauta. Avaa. Häntä alle. Pidennät kyljen. Hyvä kaari. Ja nyt pidetään 10, 9, 8, 3, 2, 1. Ei ole enää paljon treeniä jäljellä. Mitäs tuntuu jo aika letkeältä? Vai tuntuuko? Joo, kyllä. Nyt tehdään sivukyykkyä toinen kierros. Ja nyt halutessa voi lähteä vähän syvemmälle. Eli ottamaan sieltä maasta tukea. Mutta tärkeää taas oli ne polvilinjat. Eli toinen käsi voi esimerkiksi puskea vähän tänne näin, avata sitä. Toki voit pysyä täällä korkeammalla, jos tuntuu siltä. Mutta tarkkailet koko ajan, niin tosi hienosti Minna tekee, kantapäät pysyy koko ajan siellä maassa. Toinen jalka täysin suoristuu. Eli se on se meidän tavoite. Ja lantio liikkuu vain sivusuunnassa, vältetään kiertoliikettä sieltä lantioista. Ja vielä viimeiset kerrat kummankin puolelle. Polvi tulee ulos täällä näin. Ja hyvä. Ja sitten rentoutetaan. Rupeaa olemaan treeni kasassa. Oh. Nyt vaan muutama kevyt pyöräytys sieltä. Eli vähän tunnustelet sitä, miltä se lantio tuntuu. Vähän öljyät vielä. Eli palataan sinne alkuun vähän, mitä tehtiin siellä. Tuntuuko se hyvältä? Kenties vähän avonaisemmalta ravistelet. Ja sit käyt vielä kokeilemassa sitä kyykkyä. Eli näette harjoitteiden jälkeen, niin päästäisikö me vähän vaivattomammin sinne syväkyykkyyn? Tuntuisiko sieltä kenties vähän paremmalta olla? Todellakin. Paljon helpompi. Kyllä. Jos säkin teit mukana, etkä vaan katsonut, niin varmasti tuntuu sultakin. Ja tätä harjoitusta kannattaa toistaa. Otat useamman kerran viikossa nyt käyttöön ja lupaan, että saat tosi hyviä tuloksia tällä. Hyvä. Tässä olla. Lantion setu auki, lonkan koukistajat auki ja mä takaan, että se auttaa sinne sun alaselkään. Eli muistakaa se, jos on alaselkävaivoja, käyttäkää näitä harjoitteita, niin mä lupaan tosi hyviä tuloksia.
Moikka! Toivottavasti tykkäsit treenistä. Mä oon Härkösen Jarno, liikunta- ja hyvinvointialan kouluttaja, yritysvalmentaja, personal trainer ja muun muassa 3 kirjaa on treenaamisesta jo kirjoittanut. Ja mulle rakas laji on liikkuvuusharjoittelu. Jos oot kiinnostunut haastamaan, kehittämään toimintakykyisempää kehoa, kaupan päälle vielä päästä eroon sun kiputiloista, niin meepä osoitteeseen kotivalmennus.fi. Nähdään treeneissä!